pääseehän sieltä. Ei tommonen kävelykadun pätkä tee niinku yhtään turvallisemmaksi tätä touhua, että tää on tää yksi tämmönen pätkä tässä tehty, missä ei, niinku, ei suosita pyörällä ajoa. Ei tässä nyt hirveästi jälkeen jää ainakaan. Tai vastoin. On hyvin kyseenalaista tää mun touhu, mutta tähänhän tää tössäs, kun tultiin pois tuolta autotieltä, niin tulee heti enemmän katkoksia. Autotietä olisi jo perillä. Ujottelu on sinänsä hauska laji, mutta jos sitä tehdään niinku terveyden kustannuksella, niin vittu. Oho, joo. Se on kyllä minkään valtakunnan järkeä tässä touhussa. Saatana. Vittu sentään nyt mä sanon kyllä. Tää alkaa pyörätie. Kaista. Käydään nyt kattoo tää kiertotie täällä, mitä tää sanoo. Siis mitä? Tääkin muuttuu yksisuuntaiseksi. Niin sit tää muuttuu kaksisuuntaiseksi. No niin. Mistä tää menee? Aivan. Oho, siinä on kyllä. Onkohan Hakaniemen Maxin kärryjä? Mahtavaa. Ihanaa, rakastan. En mä tiedä, tänne on nyt mistä täältä nyt sit pääsee? Okei. Toikin on niin semmonen, että ei toi kovin niinku looginen reittivaihtoehto oo lähteä kiertää tuolta. No nyt semmosia juttuja taas pitää vaan niinku tietää. Kantapään kautta kyllä, se on kyllä hyvä. Paras tapa oppia, jos mitä. Ehdottomasti. Yrityksen ja erehdyksen kautta. Varmasti jää muistiin. Väärä suuntaan. Tää on ihan viidakko oikeesti tää Helsingin kantakaupunki. Täällä on niinku viidakon lait vallitsee. No sen mä ainakin muistan, että mä en enää ikinä yritä mennä tosta Siltasaaren pitkän sillan jälkeen suoraan Hakaniemen torille. Ei toimi.